Jälleen aloitusvoitto. Meskanen kääntää vieras vielä Suomelle. Siitä olisi kenties voinut Meskanen itsekin lähteä kokeilemaan. Kiekko pomppii keskustaa Pospisille. Okei, tässä tietysti hattu temppua. Skalicky nollaa tämän ottelun. 4-1, kun 2-32 on ottelun kolmatta erää jäljellä. Pavol Skalicky pääsee niittaamaan siitä tämän kauden maalinsa numero 12. Myös Skalicky onnistui tosiaan maalinteossa eilen. Eilen kauden 11 osuma. Joten Robine Pressin lisäksi myös Skalicky. Tänäänkin toista iltaa peräkkäin Ilvestä vastaan maalin tekijänä. Kauden 12 maali ja koko...